Joo, näin se vaan menee, saatana. Tää on muuten helvetin pien asema, mutta näitä nyt tietysti sois olevan enemmän. Mennään taas. Örkki, mees oma paikka. Noni, hus hus. Ei, ei sinne. Tonne nyt. No niin, mene. Hus. Sinne nyt. Noin. Sitten me jatketaan matkaa. Vittu, 1.074 perkele. Nyt voitais nollaa 270 ritis, painetaan sinne nollat, saatana, ja nyt jatketaan jumalautomatkaa. Nyt lähtettiin. Ei se 20 paljon on per... Vittu, joudus me nyt siis menee tonne päin väkisin. Pakotetaan menee taas jonnekin vittu hevon vittu. Just täältä päinhän mä tulin. Missäköhän se eduskuntatalo, saatana, täällä? Tää lähtee etsiin vittu eduskuntatalo. Oisko se herra Sihvonen vielä siellä? Mennään katsomaan. Mennään tutkimaan tilannetta.